Nyt kuunnellaan. Nyt saadaan vielä paremmin. 147. Cannot stay this close to you. I know that now. I got carried away. Te teette semmoista duunia, että kun teillä menisi hyvin, toivottavasti ehkä Saijan kiksillä muuallakin menisi hyvin. Se muuttuisi taas siihen, että ne alkaisi etsiä taas englanninkielistä. Sitä mä niinku ootan. Kiitos tosi paljon. Ja niinku nostan todellakin teille hattua, että teette hyvää duunia. Hyvä. Kiitos. Että kaikki ei välttämättä ehkä rokkarit dikkaa teidän musasta, mutta kaikki kuitenkin arvostaa. Just nimenomaan vittu rockijätkät niinku. Niin, vähän erillä. Ei ole Kyllä. niin. Tai vähän semmoista poppia sekoittuvaa, niin se on ihan hyvä. Kyllä. Kiitos, tosi kiva kuulla. Kyllä, mä oon tosiaankin nostan hattua ja puhun tästä taukoamatta ihmisille, mitä mieltä mä oon tästä, että tosiaankin mä toivon, että niillä menee tosi hyvin. Että siitä tulisi niinku tosi iso bändi maailmalla. Kiitos tosi paljon. Kiva kuulla. Mä muistan, alkuperäinen kaunis ajatus oli, että me mennään johonkin muualle tekemään levy loppuun ja sille rauhassa 2-3 kuukautta ollaan siellä, mutta tilanteet muuttuu ja kävikin niin, että me oltiin kiertoilla koko kesä lentokiertueella, eli me lennettiin joka ikiseen paikkaan ja siinä välissä me lennettiin sitten kotiin tekemään sitä levyä. Bänditoiminnassa tavallaan tällä levelillä homma on se, että me ollaan koko ajan, sit kun me koitetaan breikata usealla eri mantereella, niin me ollaan koko ajan jo melkein koko ajan jollain rundilla. Että meillä on niinku monta isoa markkinaa, mihin meidän pitää keskittyä. Ja sit siinä ollaan aina sen kysymyksen äärellä, missä välissä ne tehdään ne biisit, missä välissä ne äänitetään, missä välissä ne tuotetaan, missä välissä ne paketoidaan. Niin meillä ei ollut muuta vaihtoehtoa. Saadaan hyvä. Niin. On Tommi kyllä huomaa, että on soittanut keikkoja. Yes. Tää on kyllä Tommin komppi kanssa. Aika hyvä otto. Todella hyvä ottaa. Se yksi filmi oli ihan vitu. Joo. Tosi hyvä otto. Erittäin jees. Ihan tulta. Nyt on Tommi ennätys tehty 3 päivässä. Se on ihan hyvä, että te käytte siellä festareilla tässä välissä, niin soitan tolle On kyllä ihan vitu hyvä, että käydään välillä festareillakin. Hyvä, käydään joka paikassa. Niin, minne me ollaan menossa? Ei näe mitään. Okay, boys and girls, I'm Nick from Blind Channel, and we're heading off to Numirok. This is what I have with me, okay? And this is what Jonas Porkko has with him. Come on. Ja Tommi sanoo. Painut sinne, mistä tuli. Nyt ollaan matkalla Seinäjoelle viettämään juhannusta. Tulee pitkä yö ja huomenna Saksa. Voisi käydä. Kiitos. Raiderissa nykyään, että pitää olla kuskella puvut päällä, kun tulee hakemaan. Ihan hirveä virse. Nisi on täällä. Onko mä isän terve? Katoppa Joonas. Täällä on kummisetä. You had a week off after Grass Pop, and now you're here at full force. And the lineup is a little heavier than the music you usually play. So how does it make you feel? We like to be in heavier company, and we're also like that's the scene we're aiming at. That's the audience we want to play to. Like, it's good to be here. Last year you released an album. You've been on tour non-stop, like always on the road. Is there time to be creative apart from these little side projects? It's a very busy summer. This is awesome. Vittu
Hienosti muuten joka jatketaan hyvin jaksoit. Fifaan! Ihan vitun hyvin vedetty 2 tunnin yöunilla. Hyvä pojat. Hyvää juhannusta! Mä en tiedä, että saa tuina. Koski voi olla. Hyvää juhannusta vittu saatana! Just niinku Mesan nuppi ja sitten 2x12 niin kaappi oli. This feels a bendy. Joo. Easy. Vuoden luontokuva. Niin. Semmoinen kunnon Daran Malasian sekka. Joo. Yleensä me ollaan tehty albumit sillä tavalla, että me tehdään vaan ne biisit, miten ne toimii biiseinä ja jne. Ja sitten me ollaan jälkeenpäin alettu sovittaa niitä, että mitenhän tää esitetään liveenä. Niin nyt me tehtiin sitä ikään kuin samaan aikaan biisin kirjoituksen kanssa. Kuunneltiin paljon leffasoundtrackeja, varsinkin Nikon kanssa ja Nollin kanssa fiilisteltiin just kaikkia vanhoja niinku tämmöisiä nu metal bassojuttuja niinku ja näin. Et kaikki tämmönen niinku inspiroi meitä hirveästi sen niinku levyn kanssa. Ja ylipäätään se, että tästä niinku tuotteesta tulee raskaampi kuin niinku meidän aiemmat musat. Tää on semmonen levy, mikä on niinku, sopii tonne metallifestareille, ei tarvii silleen anteeksi pyynnellä. Mutta ei liity tähän biisiin, mutta mä edin Wolves in Californiassa, mutta siihen ei tule beattiä, niin siinä on aika reippaasti hoksuja sulla. Siis Wolves in California. Voisinko mä vetää sen Big Bad Wolves in California? No katsotaan, mehän tehtiin se jako myös silleen ilman mitään fiittejä. Mut siinä on ihan vitusti. Sulla on kertsistä puolet, sit sulla on kaikki verrat. Ja sulla on kaikki preet, joten Jossa on 2 laineja. No mutta räppissä on aina enemmän laineja. Voinko tehdä nyt tämä? Tähän tämän. Mä aloin vaan miettiä, että se olisi sellainen järkevää. Se olisi looginen. Muutenko? No meikästä ei. Me tehtiin 2 laulajan kertsi, mitä oli tavoitteena tehdä. Eikö tää aika? Mulla ei mitään muuta lainea kuin We Don't Belong Here siinä kertsissä. Ja Taking Over, ja sitten ne toistuu koko ajan. Ei mullakaan muuta kuin Everybody Try to Warn, näytös Wolves in California. Tai musta on tosi outoja keskustelua jotenkin tähän vaiheeseen. Että on demot. Saanko mä oon oikeesti laulamassa sen biisin tänään? Ja siksi mä sit halusin heittää tämän. Voidaan myös Jyri laulaa sulle tähän jotain uusiksi, jos haluat. Tässä ei oo hirveästi laulettua. Voidaan laulaa jotain uusiksi, jos haluat. Need your love, but I need your car. Peering to the night like a shooting star. Joo, hyvä. Älä tee sitä niekkuu loppuun. Joo. Entä jos mitä kuulostaa, jos ottaa oktaavina? Niin se olisi vahvin. Red tail eyes is all I got. Tällä. No ennen Blind Channelia mulla oli tosiaan, tai on edelleen, mä en ole itse asiassa ikinä lopettanut sitä tai mitään, mä en ole vaan julkaissut vähän aikaa musaa. Alex Matson DJ-artistiura, konemusa tuottaja ja artisti. Ja mä laitoin lukion tauolle siis niin kuin vanhojen vuonna eli kakkosvuonna. Ja muutin silloin Hollantiin opiskelemaan. Elämä oli sitä, että mä olin koulussa, mulla oli niin kuin iltapäivällä alkoi yleensä koulu. Ja sitten koulun jälkeen tai kouluun ennen meillä oli studiot käytettävissä, mitä me sitten saatiin koululta varata. Ja mä lähdin sinne aamulla ja tuli ilta myöhään ja nukuin muutaman tunnin ja sama rumba uudelleen. Se oli sitä 247 niin koko ajan musiikkia, mutta kyllä tälleen niin kuin melkein 10 vuotta jälkeenpäin niin on silleen, että onneksi käytin sen koko ajan siihen. Ja Is this your first music video? Yeah, this is my first music video with the full production going on. Sitten kun mä valmistuin sieltä 2015 keväällä siinä, niin mulla alkoikin sitten niin kuin vähän puolivahingossa pyöriä niin kuin
biisintekohommat muille ja oma artistijuttu lähti myös silloin ja näin, niin se tulikin sitten aika yllärinä tavalla, että minkälaista rumbaa tämä niinku on ja mitä niinku kaikkea tähän sisältyy. Ja totta kai sen ikäisenä oli vähän pääpyörällä sille, että pysy meiningissä mukana, mutta Joo. Ai Hanna huoneessa myös. Muistan taas sen huonon puolen, tai huono ja huonoa. Sen, että kun kaikki tuli niin nopeasti, niin se kuinka paljon sä sitten niinku reagoit sun keholla ja stressasit siihen, että kun muistaa, että oli periaatteessa niinku mieletön kesä, sulla oli Virossa keikkoja ja ympäri Suomea ja sit sulla tuli terveydellisiä ongelmia, että oli niinku monta keikkaviikonloppua niin, että mietittiin, että pystyykö sä lähteä ja sun piti käydä lääkärissä tutkimuksissa, että missä kunnossa sun vatsa on. Ja kyllä sen huomaa niistä vanhoista keikkavideoista, että niin, ihan semmoinen lommoposkinen. Niin olit, joo, todella. Ihan laiha. Ihan semmoinen laiha just kun ei hiffannut oikein safkata ja nukkua ja juoda vettä. Niin. Ihan elämän perusasioita ei osannut ehkä ihan silloin vielä. Welcome to my studio. Siis mä koen, että mä opin siitä ihan älyttömästi niin kuin silloin, että veti itsensä niin piippuun, koska en mä sitä nykyään sitten tee. Tämmöiset niin kuin äkilliset rundimuutokset tai äkilliset se ja tää, niin ne ei hetkauta niin paljon mua enää nykyään. Että se on aika silleen, mä koen, että mä oon tosi lungikaveri nykyään niin kuin tässä kaaoksen keskellä. Että mä silleen, tässä on hirveä pyörämyrsky, mutta mä jotenkin kummallisesti vaan liitelen siinä ja on silleen, että tää on ihan kiva. Niin se on täysin johtuu siitä, että mulla on ollut semmonen hulavalo silloin aikoinaan. Meidän fiittailijat Alex Watson ja Alun perin siis mä päädyin osaksi bändiä silleen, että olisiko vuosi ollut 2017-2018 ehkä Joel lähetti mulle viestin. Hän kysyi remixiä siis muistaakseni Alone Against All-nimiseen biisiin, joka oli Blind Channelin tokalla levyllä. Ja mä en sitten ikinä vastannut siihen viestiin. Mä unohin varmaan todennäköisesti. Muistaakseni se ghostas meitä, ei se vastannut ikinä. Ja sitten me oltiin silleen, joo tuo joku tämmönen Suomen Alan Walker wannabe. Oltiin vihaisia, kun Alex ei vastannut meille. Ja sit muistaakseni meniköhän tarina sit niin, että Helsingissä oli ollut BMTH, Bring Me The Horizon, yksi meidän lempparibändeistä, niin keikka. Ja olisiko Joel ja Joonas nähnyt Aleksin sitten siellä. Ja ne oli sitten tuntenut toissensa, niin tunnistanut vähän sen ja morottanut. Ja siitä mä en sitten ikinä sitä remixiä tehnyt, mutta me päädyttiin kirjoittamaan niinku biisejä yhdessä. Ja sitten tehtiin sen niminen biisi kuin Time Bomb, joka sitten Blind Channel julkaisi. No sit se jotenkin keskustelu kääntikin aika nopeasti siihen, kun me oltiin Helsingissä tehty musaa, että mitä jos mä vaan tulisin niinku bändin kokonaan. There is no single drop of sweat left in my body. Kyllä se on aina tavallaan, että sit kun sä rupeat äänittää tai alat äänittää lopullista tuotosta, sä oot tehnyt ne demot, sä oot tehnyt 1 miljoona demoa ja niistä 1 miljoona eri versiota, niin ne biisit on jo siinä vaiheessa silleen, sä oot kuullut ne niin monta kertaa. Sit sun pitää alkaa sit sun pitää ruveta tekemään sitä uudestaan, että miten mä voisin tehdä nämä kaikki pienet jutut paremmin. Sitähän se äänittäminen käytännössä on. Sitten se myös vaatii sitä, että ei saa niinku päästä liian helpolla itseään, että jos on joku juttu, mikä vähän sille mietityttää, niin sit se on pakko korjata. Että koko tää homma ehkä pysyy niinku noin biisinkirjoitusjutut kasassa silleen, että me roiskitaan ne ideat niinku siihen biisiin niinku tässä yhdessä. Mut sitten se on helppo mun mennä niinku himaan ja katsoa silleen, että niinku hyvää, paskaa hyvää. Ja sit sieltä niinku perata ehkä se niinku, mikä loppujen lopuksi sit on se, millä mennään eteenpäin. Toki koko ajan kysyn muilta niinku myös feedbackia, mutta Se laittaa musiikit kuntrille. Entä sit? Onko meillä sit koko biisi? On.
mun mielestä biisi ei ole koskaan niin hyvä kuin silloin, kun se syntyy. Silloin, kun biisi syntyy, niin se on parhaimmillaan. Ja sitä eteenpäin alkaa sitten semmoinen crafti, että se pitää tavallaan, sitä pitää äänittää sitä samaa ottoa, lauluottoa, kitaraottoa, bassoottoa, rumpuottoa pitää ottaa vaan monta kertaa, että sinne saa sen parhaan mahdollisen. Ja sitten kun sulla on miksausvaihe, sitä biisiä miksataan, sun pitää kuunnella 10 eri miksausta. Jossakin vaiheessa sä edes unohat, miltä se on alun perin kuulostanut ja mulla menee hukkaan se, että mikä enää kuulostaa hyvältä. Onneksi Aleksi on siinä niin loistava, että Aleksi jaksaa sitten hoitaa sen tuotannon myös kunnialla loppuun. Että Mä ymmärrän, miksi mä oon jossain kohtaa elämää ollut silleen, että joo, että tehdään jotain muuta kuin niinku metallimusaa. Mulla oli siis teinä silleen, se oli skarpit ja kaikki, niin se oli vittu pittipyöriä ja vittu letti heilu. Ei mitään Jossain vaiheessa tuli joku saatana vittu pörsikattu Martti, joo, tekee tämmöistä kuulee. Vittu, pittipyöriä. Tästä päivästä eteenpäin minä julistan, että Blind Shell tekee vaan ainoastaan raskaampaa ja raskaampaa. Ole mikä vuosi. Niin kuin joskus silloin puhuinkin, kun sä mietit niin Blind Channelin liittymistä, niin puhuin just sitä, että kuinka että siinä voi olla just se kulma myös tosi tärkeä, että sä saat nimenomaan sen tuntemuksen, että kun on bändissä ja on ne tyypit siinä, niin ei varmaan ole silleen kaduttanut, että ei ole. Ja mun mielestä teillä on niin timanttinen toi ryhmä, että kun kaikki tekee jotain. Ja nimenomaan, että sä pääset tekemään musiikkia. Sehän se. Ja se on kiva, kun sulla on tavallaan semmoinen työyhteisö siinä ympäriltä, että se bändin pojat ja yhteisö, niin tietää, että ei tarvitse tavallaan olla niin huolissaan, niin kuin silloin kun sä yksin keikkailit ja yksin menit, niin oli ehkä vähän niin kuin huolissaan justiin. Tietty silloin oli huonoa vointiikin, mutta nyt on niin kuin pojat ja iso tiimi siinä, niin on niin kuin erilaista. Jep. Niin onko tää joku festari? No siis tässä on tänä päivänä on tulleet varmaan Valentine ja me Jussit huomenna Amon Martia. Montako liukastumista tulee tänään? Se on ihan märkä. Aika monta. Mut varovasti. Meillä on vielä 2 keikkaa musavideoa, niin kukaan ei saa teloa. Otetaan vain vasta. Mutta se syvin meni ja ihanaa, että oli taas jengillä olla mukana täällä asti, mutta vittu. Tuo lava on vittu hengenvaarallinen. Sinne saatana kun me... Siis tuntuu niinku vetäisit keikan rullaluistimet jalassa, niin koetapa siinä vittu hyppiä ja tehdään vittu moveja. Vaikee. Thank you so much. Tomorrow, wake up 3:25. Regular. Vittu, mulla on koko ajan niin saatana kylmä oikeesti. Bang, bang. Tää suhteellisen raffi kesäkin. Eiks tänään ollut joku pitempi lentoluo? No, 2 lentoa. Mitä vittua, siitäkö siihen vähän äskeisiin yöuniin niin 5 tuntia lisää. Ei se oo sama asia. Mietin kun vitu hankala lentokohta saa olla. On se helppo kohta. Sano ääni. Tuska. Kaato, kooto, neeto, viito, kuuto, seito. Ja banda sim. Okei, kaava suoraan. Asetut siihen, mä lähdin siirtämään vitu. Saakka? Joo.
Tommoselle yleisölle vetäis mielellään kyllä sit pitemmäkin se. Kärrypolkua Espanjaan. Pohjois-Espanja. Hullun kaunista täällä Portugalissa. Ei siis todellakaan. Mä oon nukkunut nyt varmaan oikeesti kunnolla yli 60 tuntia. Niin kuin sun tai kunnolla on. Laitetaan 10.30 ja... Ei mitään, ei herätä. Please. Kyllä. Miksi? Kuten herra, miten? Ajatelkaa itseään. Se on tärkeintä. Ja omia runsaita vatsoja. Mä sain jonkun unipsykoon jossain. Te varmaan pärjäätte ilman. Sinne kävihuoneeseen mahtuu. Kaikki on viimeiset pari vuotta kuullut niinku ympäriltä, että sit kun tulee se niinku festarikesä, että lentää vaan festarilta toiselle ja tällä, että se on ihan kauhean rankkaa. Sitten kaikki että tulee olemaan rankkaa. Olisi kyllä aika karmivaa settiä. Että kyllä toi viime kesä niinku, toi oli varmaan pahimmasta päästä, mutta niinku, kyllä noi on ollut ihan hirveet niinku, noi matkustamiset. Että kyllä siinä on kyseenalaistanut omaa alavalintaa pari kertaa. Ja kyllä siinä välissä miettii, että tuli semmonen pieni meltdowni, että nyt loppuu voimat eikä jaksa, mutta kummasti sitä vaan perheen tuella ja bändikaverin tuella. Niin. Kiertään Eurooppaan ja Jenkkejä ja sit voi vittu valita. Kuka? Minä. Niin. Kannattaa vaihtaa alaa, jos ei kestä. Mutta en oo nukkunut 3 yöä. Me mennään tällä autolla kuitenkin kentällä, niin meillä on koko 10 tunnin ajo-aikaa. Jep. Niin. Ja sit me tehdään se, että me pudotetaan se toinenkin luuri ja katsotaan, että mihin se We have the other one, so we're gonna drop it and see where it goes. And then it disappears as well, right? Tuolla meinaa sulla raivokoppa. Miksi? Mä ajattelin kuulokin ärsyttää. Mä koitan pysyä rauhaa. Ihan sama. Kyllähän tähän niinkö vittu helposti menee 50 tonne. Tää jatkuu oli tonne asti. No tonne asti. Tää on mun klassikko. What's up? Hey man, have a good show. Thank you so much. I didn't meet you. Not yesterday, but I heard about What's you. your name? Joel. I'm the other singer. Nice to meet you. Super nice to meet you. Are you guys going on right now? We have a 6:15 or something Okay, like cool. that. Yeah, I'll come then we pick can you up. awesome. How was Yeah. today? It's great. It's great. Yeah. It was a fucking banger. So. Yeah, that was mind blowing. Yeah, long trip. Yeah. But today we're gonna capture your Yeah, set. come see us at like 9:30. Fuck yeah. See you around. Nice to meet you guys. No siis Papa Roachille se niinku ihan vittu legenda bändi. Se on ihan pieni freeze tuli mulla, että semmonen jäätyminen. Tuo on kuitenkin niin iso jäbä, niin eiks tullut yhtään semmonen niinku eiks yhtään? En mä tiedä, ehkä mä oon vähän kouluttanut myös. Siis munkin pitäis, vittu kun se oli kuitenkin Jacobi Shaddix, se tuli siihen, mä olin silleen, mulla oli ballsia heittää sille high five, sit mä olin, vittu mun pitäis osaa puhua ja olla vitun cool, niin tuut just silleen, niin kun se bitti purkautuu, että alright, let's go, sitten lähtee vittu kamera ja bitti, niin se on ihan vitun leijän näköinen. Jännä, kun 2020 kaikki pitää miettiä vähän niinku kommenttiin edelleen. Tätä vaan tullut 1 kerros lisää tähän hommaan. Ehkä silleen, että ei riitä enää hyvät teikät, hyvät biisit. Jos mä ajattelisin vaan, että mä haluan soittaa hyviä rockkeikkoja ja hyviä biisejä, niin meistä ei ikinä tulisi maailman isoin bändi. Koska mä mietin koko ajan, että miten me ollaan onlineissa maailman isoin. Mitä hyvää? Eikö siis mietin vaan, että ois ollut ihana, että pari viikkoa ennen kuvaukseen jengi ois ollut niinku... Mä en oo itekään siis nyt sober, mutta ois oltu niinku täysin pois alkoholista ja siltä oltaisiin saatu nesteitä kaikki pois, mutta mitä mä oon nyt eilen kattonut ja tänään, niin ei toteutunut, mutta that's it. Siis liikaa ei voi vaatia tyypiltä. Keneltäkään meistä. Silleen, et totta vitussa kymille ja saatana lenkille, mutta missä vitun välissä on se kysymys. Ei mä ottaa puhua siitä, että jengi on voinut olla ehkä toiselle puolelle. Hyvä konsertti. Send me a fucking
Let's go. You have your own First couple. You got the first Yeah, one. first You liked couple. it? Yeah, it's You good have your shit, own bike man. here? Oh shit. Saw that. Now I'm about to go on my bike, go get a little beach time, dude. You know what I'm saying? Let's go. Lucky bastard. We're gonna see that. You guys have a Hey, good one one. day we'll see you at the beach. Dude, just come down right now, dude. Can you give me that clip? That's even better. I mean, Olli, that was more natural. That was like. Olli, miltä tuntuu, kun sun tulevaisuus on Jacobin shit? Great job. So good seeing you guys. You too. Enjoy tomorrow. Thank you, brother. Thank you so much. And also, I can't wait for the album. Huomaan kyllä, että vittu, että on psyyke romuna, että joku yksi Airpodi voisi olla aivan semmonen vittu partaterä vittu fiilis. Te ette ole tehnyt mitään väärin. Mua nyt ärsyttää tämä koko vitun tilanne. Ja se, mua ärsyttää myös se, miten paljon tämä vaikuttaa minuun. Tämä pitäisi olla ihan vittu yksi. Tämä pitäisi olla maailman pieni asia. This is how the world ends. Se oli kyllä ihan tiedossa, että tää on vitusti paljon rankempaa kuin rundaaminen. Tää on vitusti rankempaa kuin rundaaminen, mutta ei. Antari. Kyllä se Airpodit lähtee. Ei muuten levy ennen. Auto lähtee. Jos tuo kesä jotain opetti, niin se opetti meidät kaikki arvostamaan yöunia aivan hirveästi. Tai on se päiväunet tai yöunet, koska me ei aina voida valita, mutta että nukkuminen on tärkeää. Että sitten kun sä oot tosi monta, vaikka 72 tuntia putkeen valvonut, niin se riittää, pienikin asia riittää. Mulla meni kuulokkeet hukkaan, vastamelukuulokkeet meni hukkaan ja se riitti siihen, että mä olin aivan silleen, että kaikki on paskaa ja tää bändi on paskaa ja mä vihaan kaikkea. Että tää on niinkö, näinkin pieni asia. Ja sitten jälkeenpäin sitä miettiä, että olinpa tyhmä, että tommonen. Mutta se, että noin pieni asia niinkö riittää horjuttamaan sitä psyykettä pelkästään siksi, että sä oot niin hirveän väsynyt ja kuormittunut. Mä oikeesti jotenkin hyviä juttuja, niin... Mä pistän tavoitella, että ennen perjantaita olisi kaikista biiseistä kaikilla versioilla. Sitten on kaikilla viikkoa, joka kirjoittaa ylös korjaukset ja sitten mä korjaan se vikaviikon paketti. Miten se menee se harmonia? Miten se harmonia? Close my eyes and hope to die. Todella hyvä. Sä laulat täällä paljon paremmin. Kiitos. Mä käyn vielä tänään loppudinnerillä, sit mä... Onko tänään loppudinner? Pakko käy. No vittu, sulla on tänään levy äänitetty, niin pakkaa näin. Pitää korjaa vielä tosta näin. Niin kyllä mä täällä oon vielä, mutta siis jossain kohtaa. Sinne sais melkein se... Mutta me hylättiin se ehkä viimeksi. Se on vähän... Alkaako olla liikaa? Se on vähän liikaa. Miksi sä oot niin extra? Miksi sä oot niin extra? And again. Vähän vibraa vielä liikaa. Suoremmin. Ei. Kyllä. No ihan vähän suoremmin vaan katsoa. Mä haluan siellä kakka. Pieni vibra pitää olla. And again. Vitu. Eiks niin? On lyhyt. No on lyhyt. Hei, mitä mennään? Mikä tässä? Kohta on kaikki tehty. Meillä pitäisi olla kaikki purkissa nyt kun ollaan... Kävikäs Joo. Hello. Eikö tuo Niko sama näyttää vähän yrittämään? Ekat 3 biisin levyllä. No vittu mikä lähtee, jee. Ihan jää. Kun on vittu koripallo on pomppia vittu. Nyt ollaan niin kaukana eurooppalaista metallista tällä ollaan. Tää teidän tuote alkaa olemaan niin silleen... Vitun hyvä. Jep, käsi koskella näitä harmonioita. Tossa tulee se wall of death event. Niin, loppuu. All everybody. Nyt on erittäin multitasking. Ollaan tosiaan Saksassa videokuvauksissa. Mä väännän samaan aikaan levyn deskuja jenkkeihin. Tuo paskaa kyllä hoveessa. Nyt sit rundia vielä 3 viikkoa. Ei oo puhdasta. Ei oo suomalaista. Laadukasta hamaa.